Tere, se on Raatikainen tässä. Pari viikkoa sitten DayZ-peliin julkaistiin Frostline-niminen DLC, jonka mukana tuli uusi mappi nimeltä Sakhal. Meikäläinen on laittanut yhdelle serverikoneelle pyörimään nyt tämän kyseisen mapin, ja serveri on kaikille avoin. Eli mikäli omistat DayZ-pelin ja Frostline DLCn, tulee tuosta videon kuvauksesta suoraan meikäläisen Discordiin. Sieltä löytyy DayZ-serverin kanava, jossa postaus, johon reagoimalla saat automaattisesti DayZ-servulle roolin, pääset näkee servun infot, salasanat, jne. Toistaiseksi vielä vanilla-serveri, mutta modeja lisätään jossain kohtaa. Silleen sopivasti. Pelaajia jo noin 10. Tässä kohtaa lisää mahtuu mukaan vielä. Tule. And let's get ready to rumble.